Okei, Bentley. Murray ja minä ollaan siirtymässä asemiin. Vieläkö uskot pystyväs tuhoamaan ton sillan? Ei sillan räjäyttämiseen insinööriä tarvita. Ensiksi mä asennan panokset kaikkiin alakiiloihin. Kun rakenne muuttuu epästabiiliksi, yläkiilojen pidätysrenkainen pitäisi napsahtaa irti. Minkä jälkeen mä voin räjäyttää yläkiilat. Ja koko komeus sortuu. Kunhan et jää alle, kun se kaatuu. Me tarvitaan sun aivot yhtenä kappaleena. Mun pitää räjäyttää alakiila, ennen kuin voi tuhota nuo ylemmät. Enää kaksi kiilaa jäljellä. Okei, Sly. Silta on sortunut. Mä lämmitän vaunun ja valmistaudun RC-kopterin kanssa. Onnea!